Tänään aukaistaan ja huoletaan tämmöisen perinteisen yksiosaisen Fauber-kammen keski. Niin morjesta. Fauber-kammeksi puhutaan yleisesti tämmöistä, missä on siis tämä sekä molemmat kammet että toi keskilävitse kulkeva osa yhtä ja samaa tämmöistä SM-mallista kappaletta. Fauber sinänsähän on siis vain yksi näiden valmistaja, mutta niin kuin monesti käy, niin se yleisin tuotemerkki tuleekin niin kuin yleisnimen tapaiseen käyttöön. Yleensä kun näitä ensi kertaa aukoo, niin se haaste liittyy siihen, että miten ihmeessä mä saan pujotettua tämän systeemin tuosta keskiöstä pois, kun tuntuu, että se kappale ei kerta kaikkiaan mahdu siitä. Se haaste on nimenomaan näillä Faubereilla, esimerkiksi sitten amerikkalaisten Svinnia ja muiden, niin niissä tämä keskiö on sen verran paksumpi, että se pujottaminen ei tuota ongelmia. Tämä koko systeemi purkaantuu siis tonne oikealle puolen pyörää rattaan puolelle, eli valmistelevana toimenpiteenä otetaan tämä vasen poliin irti, ketjusuoja ja ketju pois rattaalta, niin päästään hommiin. Ja muistetaan, että tämä vasen poliin lähtee vasenkätisellä kierteellä. No niin, nyt päästään aukoon. Ensimmäisenä meillä on tässä kohtana tämmöinen lukitusrengas tässä vasemman kammen juuressa, joka on siis vasenkätisellä kierteellä sekin. Siinä on kaksi tämmöistä koloa, johon sopisi erikoistyökalu, jos sellainen olisi, mutta aika moni perinteisesti aukoo sen taltalla naputtamalla. Kannattaa ottaa joku tämmöinen vähän toisarvoinen meiseli, ettei ihan parasta ruuvariansa tähän käytä. Lähtee kai jo käsinkin. Ja seuraavana meillä on täällä tämmönen prikka, joka ei ole ihan pyöreä. Eli tässä kammessa on tommonen kolo, johon sitten tämä prikassa oleva nökönen on tarkoitus osua. Ideana siis se, että kun me tuota äskeistä mutteria kiristetään, niin se ei lähde sitten enää laakerivälystä kiristämään, kun tässä on tämmöinen välissä, joka ei lähde pyöriin sen mukana. Ja tämän pölysuojan alla onkin sitten jo tämä meidän tämän puolen laakerin kartio, jossa on myös tommosia koloja, mistä voi työkalulla ottaa, mutta niin on myös tässä meidän pölysuojan sisäpinnalla, eli me voidaan sen avulla kiertää toi, näin päin, laakerikartio pois paikaltaan. Eli kaikki tämän puolen hilut on vasenkätisellä kierteellä. Näin lähtee laakerit. Laitetaan ne kohta liuotin kylpyyn, mutta se isompi dilemma tosiaan on, että tämä kampi ei mahdu pujottuun tästä tämän keskiön läpi tonne toiselle puolelle ihan näin vaan. Puhdistetaan ensin näitä isompia rasvoja tästä pois. Eli meillä on täällä tämän puolen laakerikooli vielä paikallaan ja tämä kampi ei vaan taitu tosta reiästä. Ja mehän ei saada ton puolen laakereita auki, ellei me oteta tätä kampea pois. Ja se ratkaisu on niinkin brutaali kuin, että meidän täytyy tuo laakeripesä lyödä tuolta keskiöstä pois, jotta me saadaan sinne lisää tilaa. Eli täältä vastapuolelta vaan taltalla lyödään. Vähän erässään aina per paikka, niin ei hajoteta paikkoja, mutta että se tulisi niin kuin vähän kerrallaan. On kyllä niin tiukka sovite, että ottaa vanha kunnon kylmäspray käyttöön ja vaihtaa isompaan vasaraan.
Niin. Ja nyt kun me saataan tämän puolen laakeripesä irti, niin tämän pitäisi oikeastaan riittää siis siihen, että me saadaan kampi pois. Nyt kun meillä ei varsinaisesti ole laakerissa mitään vikaa, me vaan puhdistetaan paikat ja lyödään takaisin, niin tämä kampi pitäisi kyllä saada osaavassa asennossa täältä nyt jo tulee poistamatta tätä toista pesää. No niin, eli tällä puolella on sitten tämä toinen laakeri. Kannattaa muuten katsoa, kuinka päin tämä on, eli kuulapuoli tänne keskiön päin ja tämä kehikko on niin kuin tuolla kammen puolella. Tämä on semmoinen paikka, missä yleensä viimeistään löytyy valmistusvuosi olettaen, että se kampi on pyörän alkuperäinen. Sugino 81 lukee tuossa. Eli ei ole Fauber. Tähän on nyt semmoinen vaihe, että jos haluaisi uuden eturattaan vaihtaa tai jotain, niin sitten vaan kiertää nämä loput kihilut tästä kammesta irti, mutta ei me nyt sitten ruveta tekemään, kun ei tässä ole semmoista tarvetta. Puhdistetaan tää toisen puolen laakari vastakappale vaan tällä paikallaan. Emme ota sitä irti. Sitten vaan puhdistetaan ne osat hyvin liuottimella. Tässä vaiheessa tietysti on hyvä tarkistaa nämä laakeripinnat, niin tämä kartio kuin tämä vastapuolikin, tämä kuppi, että niissä ei ole mitään kulmisuria, nököisiä lohkoja ja niin edespäin, joka vaatisi sitten osan vaihtoa, samoin kuin näistä kuulalaakereista. Mutta näissä nyt ei ole mitään toiminnallista vikaa ollutkaan, eli nyt lähinnä on tarkoitus rasvata ja puhdistaa paikat, mutta jos sellaista vikaa on, niin tämmöisiä laakereita kyllä löytyy pyöräliikkeestä hyvin halvalla. Tämä pyörähän on semmoinen, vaikka tämä on yli 35 vuotta vanha, niin tällä on hyvin vähän ajettu ihan siis. Onko 1000 kilometriä ajettu, ettei tässä mitään laakerivikaa voikaan oikeastaan vielä olla, mutta toki rasvat on vanhat ja kuivat ja niin edespäin, niin pistetään paikka kuntoon. Eli kun kasaan lähdetään, niin sitten vaan reilut rasvat tänne, niin tänne laakerin kuppiin kuin sitten tuohon itse laakeriinkin. Sitä voi aika reilusti tunkea tänne. Ja kaikki rakoset täyteen rasvaan. Ja laakeri kuulapuoli keskiö kohti tänne. Ja sitten tää pitäisi saada taiteiltua ton paikallensa. Ja sitten voidaankin naputella tää laakeripesä tälle puolelle takaisin paikalleen. Pölysuoja, jolla saadaan sitten kierrettyä ehkä helpommin tätä. Tämähän on nyt sitten se vaihe, niin kuin monessa muussakin laakerissa, niin pitäisi kiristää se laakerin välys. Eli sama sääntö, että mitään välystä, kolinaa sinne ei saa jäädä, mutta pitää pyöriä herkästi. Ei siinä välystä tunnu. Kyllähän tuo herkästi näyttää pyörivän. Se olisi varmaan siinä. Nyt sitten toi lukitusprikka päälle. Eli toi nökönen sitten tuohon kammen koloon, joka on täällä mutkapuolella. Noin. Ja sitten kiristysrengas siihen päälle. Ja vasenkätinen kierre. Sitten vähän taltalla naputetaan se kireelle. Sitten vaan ketjun suoja paikalleen ja
poliin kiinni ja kovaa ajoa. Tämmöinen on niin sanotun Faber-kampikeskiön avaamishomma. Ja laita hei kanavatilauksia, jos tykkäät, että tämmöiselle Timbros-videolle on kysyntää. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Sitten vaan ketjut ja ketjun suoja kiinni ja... Purkele! Nyt pääsi kyllä kirosana. Lähti toi liivotinrasia tosta. Tuli ihan loppukevennys siinä samalla ja lattia pestyä oikein liivottuna.